Valtaisa kiitos Maijusille Morsian ohjelman kaikille katsojille siitä, että vuodesta toiseen olette uskollisia tälle ohjelmalle. Ja minä teen kaikkeen, että rakkautta löytyy. Ohjelman tekeminen on ollut ihan mahtavaa. Mä oon päässyt tapaa ihania ihmisiä, oppimaan uutta maatiloista ja tietenkin ollut rakkauden asialla. Maijusille Morsian ohjelman hienous piilee ihanissa maajusseissa sekä heidän rakkaustarinoissaan. Minä en ole show, me olemme.